kiitos minunkin puolestani. Ja mulla on tällainen ajatus sydämellä. Menneellä viikolla olimme vaimon kanssa yhdessä, tai luimme Raamattua. Siinä Raamattua lukiessa tuli tällainen ajatus siitä kohdasta, mitä luimme. Se on ensinnäkin Markuksen evankeliumissa. Markuksen evankeliumin 14. luku. Ja siinä muutama jae, joka liittyy tähän niin kuin vuoden aikaan. Nythän, jos ajatellaan ja katsotaan tätä vuoden aikaa kevättä, niin kuin raamatullisen kalenterin mukaisesti, niin raamatullisen kalenterin, eli juutalaisen kalenterin mukaan me aletaan viettää israelilaisia juhla-aikoja. Ensi viikon perjantaina Israelissa alkaa niin sanottu pääsiäisenvietto, mikä meillä on ollut muutama viikko takaperin, mutta Raamatusta, kun katsotaan tätä asiaa näistä juutalaisista niin sanotusti juhlista, niin siinä on ensinnäkin muutama sellainen mielenkiintoinen näkökulma ja asia ja esikuvallinen asia näissä juhlissa, että Jumalahan on jakannut nämä 7 juhlaa, nämä 7 juhlaa, joita he viettävät kahdessa eri niin kuin kokonaisuudessa. Eli ensimmäinen kokonaisuus, ensimmäiset 4 juhlaa on nytten keväällä ja toiset 3 juhlaa ovat syksyllä. Ja siinäkin toteutuu se ajatus, mikä löytyy, onko se Pietarin kirjeessä vai missä sanotaan, että puhutaan keväisestä sateesta ja sitten syksyisestä sateesta. Tai ensisateesta ja myöhäisestä sateesta. Ja niin kuin tiedetään Israelista myöskin sellainen asia, että siellä sadekausi jakaantuu 2 eri osaan, niin nähdään myöskin näissä raamatullisissa juhlissa, että Jumalalla on niin kuin tässä mielessä ajatus ja esikuvallisuus kaikella tavalla nähtävissä, kun Jumala sitä niin kuin sanastaan meille niin kuin avaa ja osoittaa. No nyt nämä 7 raamatullista juhlaahan ovat ensinnäkin pääsiäinen, sen jälkeen on happamattoman leivän juhla, sitten on uutislyhteen juhla ja 4. on helluntai. Ja mehän käytännössä tunnemme tai vietämme niin kuin kristittyinä näitä 2 juhlaa, eli pääsiäistä ja helluntaita, ja nämä muut juhlat on meille enemmän tai vähemmän toisinaan vähän niin kuin vieraita. Mutta kaikilla näillä juhlilla on esikuvallinen ensinnäkin merkitys, ja näistä 7 juhlasta voidaan nähdä, niin 5 on jo niin kuin toteutunut ja 2 on vielä toteutumatta, siis käytännön tasolla, jos ajatellaan sitä. Ensimmäinen eli pääsiäinen hän puhuu tässä mielessä, kun ajatellaan tätä kokonaisuutta ja sitä, että ihminen tulee tuntemaan niin kuin Herran ja astuu sisälle Jumalan valtakuntaan, niin hän ensimmäiseksi kohtaa tai tulee tähän pääsiäisen todellisuuteen. Eli tulee tuntemaan Jeesuksen Kristuksen, näkee Jeesuksen Kristuksen ristiin naulittuna ja hänessä on niin kuin minun syntini sovitettu. Ja samanaikaisesti meille avataan pääsy sisälle niin kuin Jumalan valtakuntaan ja Jumalan niin kuin lapseuteen. Ja seuraava juhla, joka on happamattoman leivän juhla, niin siitä tulee ajatus, mistä, niin siitä Jeesuksen sanasta, että valvokaa. Ja vieläkin minä sanon teille kerran, valvokaa. Ja se liittyy ensinnäkin itsemme valvomiseen, ei sellaiseen sairaaloiseen niin kuin itsemme tutkimiseen, mutta itsemme valvomiseen niin kuin Jumalan edessä, Jumalan sanan ja Pyhän Hengen ohjauksessa. Mutta toisekseen myöskin siihen todellisuuteen, joka on hyvin niin kuin ajankohtaista meille siinä mielessä, että Raamatussa ja niin kuin Jeesuskin itse puhuu monista niin kuin vääristä profeetoista, monista niin kuin eksytyksistä, opista ja kaikista vaikutuksista kristikansankin keskellä, niin tämäkin edellyttää yhdeltä puolen niin kuin valvomista. Ja se on niin kuin seuraava askel, ajatus siitä, että me ollaan astuttu sisälle Jumalan lapseuteen, eli pääsiäisen kautta, niin seuraava askel tässä on niin kuin happamattoman leivän juhla, joka viittaa nimenomaan tähän valvomiseen. Ja 3. kun on kysymys tästä uutislyhteen juhlasta, joka on heti
happamattoman leipäjuhlan jälkeen tai siinä niin kuin yhteydessä, niin siinähän on kysymys niin kuin ensihedelmästä. Maan ensihedelmä tuotiin heilutettavaksi Jumalan eteen, eli se niin kuin paras osa niin sanotusti. Tuotiin niin kuin Jumalan eteen ja Jumala niin kuin tässä mielessä pyhitti maan sadon ja kaiken niin kuin hedelmän, jota he saivat maasta. Olipa kysymys viljasta taikka hedelmistä. Ja tämä asia itselleni puhuu käytännössä siitä sanasta, jonka Jeesus sanoi, että etsikää ensin ja ennen kaikkea muuta Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa. Tämä liittyy sellaiseen ajatukseen. Ja sitten kun on tämä neljäs juhla, joka tähän kevääseen, niin siinähän on kysymys helluntaista, eli pyhän hengen vuodatuksesta, pyhän hengen johdatuksesta, pyhän hengen vaikutuksesta, pyhän hengen jakamista armolahjoista ja kaikesta siitä todellisuudesta, jota Jumalan pyhä henki haluaa niin kuin vaikuttaa ja tässä mielessä Jumala haluaa meille niin kuin antaa. Ja sitten kun tullaan syksyyn, jolloin on nämä kolme viimeistä juhlaa ja ensimmäinen niistä on pasuunansoittopäivä, niin sehän käytännössä puhuu meille tulevasta, joka on niin kuin edessä. Raamattu puhuu ajatuksena niin kuin evankeliumeissa ja myöskin niin kuin apostolien kirjeissä siellä on ajatus, että kun pasuunaan puhalletaan, niin se käytännössä tarkoittaa sitä, että Jeesus on tulossa takaisin ja meidät otetaan niin kuin temmataan niin sanotusti häntä vastaan. Ja silloin myöskin Lehtimajan juhla puhuu tuosta samasta asiasta. Eli niin, toiset puhuvat siitä, että se on tuhatvuotisen valtakunnan vertauskuva ja toiset sanoo, että siinä on kysymys uudesta taivaasta ja uudesta maasta, johon yhtenä päivänä niin kuin sisälle kaikki astutaan. No toiset oli kysymys Kristiinasta, joka on saanut kotiin kutsun, niin pasuunansoittopäivä on käytännössä Kristiinalle tullut. Kristiina on henkilökohtaisesti kokenut omalla kohdallaan, että Jumalan pasuuna julisti niin kuin hänelle lähtemistä tästä maailmasta ja kohtaamista niin kuin Herran kanssa. Ja hän odottaa sitä todellisuutta myöskin, että tämä kirjaimellisesti, ei pelkästään sitä, että me jokainen omalla kohdallaan koetaan niin kuin yhtenä päivänä lähteminen, vaan myöskin, että Raamatun sana toteutuu kirjaimellisesti siinä kohden, että Jeesus tulee takaisin noutamaan omansa ja perustaa myöskin valtakuntansa. Niin kuin Isä meidän rukouksessa on, että tulkoon sinun valtakuntasi ja tapahtukoon sinun tahtosi. Ja se toteutuu tässä mielessä tässä Lehtimajan juhlassa. Ja sitten on myöskin tuo sovituspäivä tai suuri sovituspäivä ja sen niin kuin esikuvallisuus toiselta puolelta on nähtävissä myöskin pääsiäisessä. No nyt sellainen ajatus tässä Markuksen evankeliumissa, tämä oli niin sanotusti se lähtökohta, niin Markuksen evankeliumin 14. luvussa on muutama jae. Ensimmäinen on heti tämä ensimmäinen jae, jossa sanotaan näin, että niin oli kahden päivän perästä pääsiäinen ja happamattoman leivän juhla, ja ylipapit ja kirjanoppineet miettivät, kuinka saisivat hänet otetuksi kavaluudella kiinni ja tapetuksi. Ja sitten jae 53 sanoo tällä tavalla. Ja he veivät Jeesuksen ylimmäisen papin eteen, jonne kaikki ylipapit ja vanhimmat ja kirjanoppineet kokoontuivat. Ja sitten on vielä jae 55, jossa sanotaan näin. Mutta ylipapit ja koko neuvosto etsivät todistusta Jeesusta vastaan tappaaksensa hänet, mutta eivät löytäneet. Kirkon historiassa on paljon synkkyyttä ja pimeyttä siinä kohden, miten ollaan ymmärretty tämä asia, mistä tässä niin kuin puhutaan. Kirkon historiassa on monesti, kun on tullut niin sanotusti vaikeat ajat, taikka maailman niin kuin näyttämällä on tullut vaikeat ajat, juutalaisia on ruvettu vainoamaan, niin yksi sellainen syy, joka juutalaisten päälle on laitettu menneinäkin aikana, ja se yhä uudelleen ja uudelleen toistuu ja nousee niin kuin pinnalle, niin se syytös on siinä, että juutalaiset ovat niin kuin tappaneet Jeesuksen. Ja tämä tällainen syytös ja tällainen ymmärrys ei todellakaan ole niin kuin Raamatun mukainen. Raamatun sanan ja sen todellisuuden mukainen.
Ja tässä yhteydessä on yksi sellainen kohta, jonka otan tähän, että meidän ennen kaikkea muuta tulisi ymmärtää yksi tosiasia, ja se on se, että mitä Jumala tarkoittaa sillä, kun hän puhuu Israelista. Mikä tai kuka on Israel? Ja nyt roomalaiskirjeessä Paavali kirjoittaa tällä tavalla roomalaiskirjeen 9. luvussa, sen 4. jakeessa. Ovat israelilaisia, heidän on lapseus ja kirkkaus ja liitot ja lainantaminen ja Jumalan palvelus ja lupaukset. Heidän ovat isät ja heistä on Kristus lihan puolesta, hän joka on yli kaiken Jumala ylistetty iankaikkisesti. Aamen. Eli viitataan israelilaisiin ja siihen, että heidän on lapseus ja kirkkaus, eli se sekina. Viitataan pyhän hengen vaikutukseen tai läsnäoloon temppelissä. Liitot, eli puhutaan monikossa. Lainantaminen ja Jumalan palvelus. Ja nyt tähän sanaan niin kuin kiinnitän huomiota. Heidän on Jumalan palvelus. Mitä Raamattu tarkoittaa käytännössä Jumalan palveluksessa? Me nimitetään toisinaan kokouksia Jumalan palveluksiksi, mutta se mitä niin kuin Raamattu tarkoittaa ja Raamattu puhuu, että heidän on Jumalan palvelus. Niin se tarkoittaa käytännössä vanhatestamentillista käytäntöä, jossa ei ollut kysymys kokouksista, ei ollut kysymys synagogista ja niissä tapahtuvista niin sanotusti niin kuin Raamatun opettamisesta ja siitä, että rappit synagogassa puhuivat siellä ja sama käytäntö kuin meillä on tässä. Siinä ei ollut kysymys ollenkaan tällaisesta, vaan siinä oli vanhatestamentillisesta tapahtumasta, jonka Jumala oli antanut Israelin kansalle. Ja nyt se Jumalan palveluskäytäntö, joka vanhatestamentissa oli, se ensinnäkin käsitti temppelin. Se käsitti temppelin ja temppeli kuvaa mitä? Se on Jumalan asumus. Jumalan arkki oli siellä temppelissä kaikkein pyhimmässä sisällä. Ja siinä näkymätön Jumalan olemus tai kirkkaus, kun puhutaan, että heidän on kirkkaus. Jumalan kirkkaus tai pyhän hengen läsnäolo oli ilmeistä sen arkin päällä. Ja kerran vuodessa ylimmäinen pappi meni sinne sovitusverta mukanaan suurena sovituspäivänä ja sai aikaan sovinnon Israelin ja Jumalan välillä. Eli tässä mielessä niin kuin ihmisen ja Jumalan välillä. No nyt kuitenkin se, että Jumala asui siellä temppelissä, siis on kuvainnollista puhetta tässä mielessä, esikuvallista, niin aina kun Jumalaa lähestyttiin temppelissä, niin miten sitä lähestyttiin? Se oli uhrien kautta. Uhrien kautta tultiin Jumalan kasvojen eteen. Ja nyt ketkä olivat välimiehinä tässä uhreissa? Ne olivat papit. Ja nyt kun puhutaan tässä Markuksen evankeliumissa tällaiset sanat, tässä me näemme tässä Markuksen evankeliumissa, niin kuin muissakin evankeliumeissa, jossa puhutaan tästä Jeesuksen niin sanotusti viimeisistä hetkistä, eli pääsiäisestä, niin tämä, mitä tapahtuu evankeliumeissa, on suoraan verrannollista puhetta vanhan liiton Jumalan palveluksista. Ensinnäkin, tässä puhutaan kansanjohtajista, eli ylipapit ja kirjanoppineet miettivät, kuinka saisivat hänet otetuksi kiinni. Toisekseen he veivät Jeesuksen ylimmäisen papin eteen, jonne kaikki ylipapit ja vanhimmat ja kirjanoppineet kokoontuivat. Nyt keitä nämä ylipapit ja kirjanoppineet ja vanhimmat ovat? He olivat israelilaisia. He oli juutalaisia, mutta heille oli annettu, siis tämä tulee ymmärtää, heille oli annettu Jumalan palvelus. Ja se käytännössä tarkoittaa mitä? He oli pappiskansaa. Toisessa Mooseksen kirjassa Jumala itse sanoo israelilaisille, että jos olette niin kuin minulle kuuliaisia, kuuntelette, niin te olette minulle niin kuin pappisvaltakunta. Eli he oli pappiskansaa. Nyt mikä oli pappien tehtävä? Pappien tehtävä oli tuoda esiin uhri. Ja nyt minkä takia? Sen takia, että ihminen, joka kaipaa Jumalaa, voisi tämän uhrin kautta lähestyä ja tulla Jumalan kasvojen eteen. Ihmisellä ei ole itsellään pääsyä Jumalan eteen, vaan ihminen tarvitsee uhrin
puolestaan, että hän kykenee olemaan yhteydessä Jumalan kanssa. Ja tämä oli papin tehtävä tuoda ne uhrit, uhrata uhrit, että Israelin kansa saattoi elää sovituksessa ja rauhassa Jumalan kanssa. Tämä oli pappien tehtävä. No nyt, kun on kysymys Jeesuksesta ja pääsiäisestä, niin mitä tässä tapahtuu? Eli heille, joille Jumala oli antanut papilliset oikeudet, niin he tuovat esille uhrin. Mitä Abraham, Jumala sanoi Abrahamille, että ota ainokainen poikasi Iisak ja mene ja uhraa hänet siellä vuorella, jonka minä sinulle osoitan. Ja kun Iisak kysyi isältään, että missä on uhri, niin mitä Abraham vastasi? Jumala on katsova itselleen uhrin. Ja nyt kun tullaan Jeesuksen päiviin, Johannes Kastajan aikaan, niin mitä Johannes Kastaja sanoo? Katso, tässä on Jumalan karitsa. Tässä on se uhri, josta Abraham profetaalisesti puhui. Jumala on katsova itselleen uhri. Ja nyt Jumala oli katsova itselleen uhri. Jumala oli valmistanut pappiskansan, jolla on papilliset oikeudet tuoda esille se uhri, jonka hän lähettää tähän maailmaan. Tässä on kysymys, kun on kysymys Israelista, juutalaisesta kansasta. Juutalaisen kansan se kaikkein ydintehtävä tässä mielessä on tuoda esille uhri, asettaa uhri sille paikalle, jolloin Jumalan karitsasta tehdään synti. Eli hän kantaa maailman synnit meidän edestämme. Ja nyt kukaan toinen kansakunta, mikään toinen ihmisryhmä ei voi tällaista tehdä. Nyt minkä tähden? Ei heidän itsensä erikoislaatuisuutensa tähden, vaan ainoastaan sen tähden, että Jumala on kutsunut kansan ja Jumala on sen valmistanut. Ja Jumala on omalla sanallaan pyhittänyt eli erottanut tämän kansan ja tehnyt tästä kansasta pappisvaltakunnan. Ja nyt nämä ylipapit siihen aikaan, jotka olivat pappeja, joilla oli niin sanotusti se oikeus Jumalalta, niin he ymmärtämättään, mitä he tekevät. He tekivät nimenomaisesti sen Jumalan palvelus käytännön ja säännön mukaan, jonka Jumala oli määritellyt. Totta kai meidän tulee nähdä, että he on syyllisiä siinä, missä mekin olemme tänä päivänä syyllisiä. Me olemme siinä mielessä syyllisiä, jos emme tahdo kuulla, mitä Jumala puhuu poikansa kautta. Kun Jumala kutsuu ihmistä yhteyteensä, niin sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että Jumala sanoo, että tämä on minun rakas poikani, häntä kuulkaa. Ihminen ei omilla teoillaan, ei omilla ansioillaan, ei millään niin kuin omallaan, mikä itsessään on, saata lähestyä Jumalaa, vaan Jumala osoittaa poikaansa. Ja kun, niin kuin Jeesus sanoi, että kun minut ylennetään samalla tavalla kuin Mooses ylensi käärmeen erämaassa, niin pitää minutkin ylennettämän, että joka minuun katsoo, hän pelastuu. Ja tässä se toteutuu kirjaimellisesti. Eli se toteutuu tässäkin mielessä tämä ajatus, että meidän tulee ymmärtää Israelin ja juutalaisen kansan luonne ja merkitys tällaisestakin näkökulmasta lähtien, tai tällaisesta todellisuudesta lähtien. Että Jumala on asettanut Israelin kansan, juutalaisen kansan, ja niin kuin Jeesus rukoili ristillä, Isä, anna heille anteeksi, sillä he ei ymmärrä, mitä he tekevät. He ei ymmärrä, mitä he tekevät. Eli kun he toivat esille, mitä tapahtuu siinä vanhan testamentin käytännössä, kun oli pääsiäinen, se karitsa tuotiin pappien eteen, niin tapahtuu se tosiasia, mitä sanotaan näistä kansan miehistä. Mutta ylipapit ja koko neuvosto etsivät todistusta Jeesusta vastaan, tappaaksensa häntä, mutta eivät löytäneet. Kun karitsa oli valittu, pääsiäisestä oli kysymys ja se karitsa niin kuin uhrattiin, niin kun karitsa oli valittu, se karitsa laitettiin säilöön, papit laittuvat sen pariksi kolmeksi päiväksi säilöön ja he etsivät näiden aikana, tutkivat sitä karitsaa, että se on virheetön.
No nyt tämä käytäntö toteutuu tässä mielessä. Taas he tietämättään tekevät sitä. He ottavat Jeesuksen kiinni, panevat Jeesuksen säilöön. Yöllä he kuulustelevat häntä. Seuraavana päivänä he kuulustelevat häntä. Tutkivat niin sanotusti, etsivät todistusta, mutta niin kuin Raamattu todistaa, eivät löytäneet. Tämä on se käytäntö, mikä pitikin. Kun tuodaan uhri esille, niin sen piti olla virheetön. Ja tässä mielessä, kun puhutaan Kristuksesta, niin hän on virheetön. Jumalan virheetön, ainutsyntyinen poika ja tässä mielessä niin kuin täydellinen uhrina. No nyt se todellakin toteutuu tässä kohden, että juutalainen kansa tietämättään ja ymmärtämättään sitä, mitä tekevät, mutta kuitenkin samanaikaisesti tekevät sen korkeimman papillisen palveluksen, mikä heidän tulikin tehdä. Siis samanaikaisesti. Itse ovat varmasti kansan päämiehet, jotka siihen aikaan elivät, laittovat Jeesuksen niin kuin valheellisesti syypääksi, niin ovat syyllisiä omista teoistaan. Mutta kun kollektiivisesti katsotaan tänä päivänä Israelia, niin me emme osoita sormella. Me emme puhu sillä tavalla, että se kansa on niin sanotusti kansaa, joka on niin kuin murhannut Jeesuksen ja aiheuttanut sen asian, minkä on. Tämä puhuu ymmärtämättömyydestä ja sokeudesta, vaan pikemminkin tulisi ymmärtää, että kansalla on ainutlaatuinen tehtävä. Se on omassa ymmärtämättömyydessään täyttänyt sen tehtävän, koskapa Jumala oli niin suunnitellut ja aivoitellut, ja sen mukaan se pitikin mennä. No nyt sitten kolmas sellainen asia, joka liittyy tähän, on kun Matteuksen evankeliumissa puhutaan tästä pääsiäisestä ja Jeesuksen viimeisistä sanoista. Matteuksen sekä Markuksen evankeliumissa, Markuksen evankeliumin 15 luku, sen 34. jakeessa, Jeesus on ristillä tässä vaiheessa, ja sitten sanotaan näin, että 9. hetkellä Jeesus huusi suurella äänellä, Eeli, Eeli, lama sabachthani, se on käännettynä, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Siis Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Sitten kun luetaan Luukkaan evankeliumista, Luukkaan evankeliumin 23. luku, ja siinä 46. jae, jossa sanotaan näin, että Jeesus huusi suurella äänellä ja sanoi, Isä, sinun käsiisi minä annan henkeni. Ja sen sanottuaan hän antoi henkensä. Siis Isä, sinun käsiisi minä annan henkeni ja sen sanottuaan hän antoi henkensä. Nyt näissä kahdessa sanassa, kun Matteuksen ja Markuksen evankeliumi puhuu ja osoittaa meille Jeesuksen viimeisinä sanoinaan, että se oli Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit. Kun taas Luukas osoittaa Jeesuksen viimeisinä sanoinaan, Isä, sinun käsiisi minä annan henkeni. Ja sitten taas kun luetaan Johanneksen evankeliumissa, niin siinähän sanotaan Jeesuksen viimeisinä sanoinaan, että se on täytetty. No nyt näissä kahdessa ensimmäisessä sanassa on ilmeinen ristiriita. Ja se ristiriita, näennäinen ristiriita, ja meidän niin kuin inhimillinen voi olla ristiriita. Että mitenkä sama henkilö samassa paikassa samaan aikaan sanoo toisessa kohtaa, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Ja toisessa kohtaa, Isä, sinun käsiisi minä annan henkeni. Eli ei puhu, että Jumala, sinun käsiisi minä annan henkeni, vaan Isä, sinun käsiisi minä annan henkeni. Nyt tämän vanhatestamentillisen Jumalan palveluskäytännön mukaisesti, eli taas palataan siihen, heidän on Jumalan palvelus. Vanhatestamentillisen Jumalan palveluskäytännön mukaisesti ja niiden uhrien mukaan. Jumalahan antoi 5 uhria, joita siellä temppelissä uhrattiin. Ensimmäinen oli polttouhri,
Toinen oli ruokauhri, kolmas oli yhteysuhri, neljäs ja viides oli synti ja vikauhri. No nyt vanhatestamentillisen käytännön mukaisesti ja näiden uhrien pohjalta, kun tutkitaan Jeesuksen viimeisiä sanoja ja tätä niin kuin todellisuutta, niin tässä ei olekaan mitään ristiriitaa. Näissä hänen sanoissaan ei ole minkäänlaista ristiriitaa, vaan se menee niin kuin se pitääkin mennä. Nyt ensimmäinen sana, jonka Jeesus sanoo, on todellakin kuvaus mistä? Se on ihmisen huuto. Ihminen, joka rikkoi Jumalaa vastaan, niin ihmisen huuto tässä mielessä sisimmässään ja siellä paratiisissa on tämä, että Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Jeesus oli ihmisen poika ja se käytännössä tarkoittaa mitä? Hänen päällensä laitettiin kaikki synti. Hänet tehtiin, niin kuin Raamattu sanoo, synniksi. Hänessä, jossa itsessään ei ollut mitään vikaa eikä virhettä, niin Jumala näki hyväksi heittää meidän syntivelkamme hänen päällensä, että meillä rauha olisi. Ja siinä käytännössä toteutuu se tosiasia, että Jeesus itse kokee, ei ole kysymys mistään teatterista, ei ole kysymys vain jostain teologiasta, ei ole kysymys vain jostain opista tai opetuksesta, vaan Jeesus on se henkilö, joka kokee itse henkilökohtaisesti kaiken Jumalan vihan, tuomion ja kirouksen, mitä tulee synnistä ja sen seuraamuksista. Hänen päällensä laitetaan kaikki Jumalan viha, kirous ja tuomio, ja sen alla hän huutaa, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Kun on kysymys siitä Getsemanessa tapahtuvasta rukoustaistelusta, ja joitain vuosia takaperin hän siitä tehtiin elokuva, jota pääsiäisen aikaa varsinkin, muistan silloin sitä näytettiin, ja sen elokuvan painotus oli jossain ihan muualla kuin mitä Raamattu tarkoittaa olevan. Siinähän kuvattiin Jeesuksen ristin sitä inhimillistä kärsimystä. Sitä inhimillistä kärsimystä, joka seuraa niin kuin ristiin naulitsemisesta. Mutta kun Jeesus Getsemanessa rukoilee tuskassaan ja ahdistuksessaan, niin hänen edessään hän ei ole pelko siitä inhimillisestä kärsimyksestä, vaan mikä pelko ja mikä kauhu tulee hänen päällensä, se tulee synnistä johtuvasta Jumalan tuomiosta, kirouksesta ja vihasta. Se on se kauhu. Se on, siitä nousee kyyneleet. Siitä tulee veri niin sanotusti ruumiistakin läpi. Koskapa hän on se ainoa henkilö tässä mielessä, koko maailman kaikkeudessa, joka on läpikäynyt jotain sellaista, jota kenenkään toisen meistä ei tarvitse kokea eikä läpikäydä. Vaikka Jeesus kehottaa meitä seuraamaan itseänsä, niin tällä kohden me emme häntä seuraa. Tässä kohden, kun hän kuolee ristillä, sovittaa niin kuin syntimme ja hänen päällensä tulee niin kuin Jumalan viha, kirous ja tuomio, niin tässä me emme ole hänen seuraajansa, vaan tässä kohtaa hän on se, joka yksinään tekee ja yksinään kulkee sen tien, jotta meillä rauha olisi. Ja tämän seurauksena hän ristillä huutaa, tämän ihmisen huudon, meidän puolestamme ja meidän edestämme. Ja niin kuin se ajatuksena on, että se saattaa tuntua vähäpätöiseltä, mutta sehän ei ole sitä. Vain Jumala yksin ymmärtää tämän tuskan syvyyden ja sen ulottuvuuden ja sen kauaskantoisuuden niin kuin ei kukaan toinen. Vain Jumala tämän ymmärtää. Jonkun välähdyksen omaisesti, jos Jumala saa meille niin kuin näyttää, niin voidaan nähdä sitä. Voidaan kokea tai ymmärtää sitä, mistä todellisesta teosta siinä on kysymys. Elikkä, kun evankeliumeissa puhutaan Matteuksessa ja Markuksessa hänen viimeisinä sanoinaan, niin siinä on kysymys syntiuhrista. Kaikki ne raamatulliset 5 uhria, niin Jeesus täyttää kaikki ne uhrit. Hän on esikuva kaikista niistä uhreista. Ja se, mikä tässä on myöskin mielenkiintoista, joka tulee myöskin siitä vanhan testamentin jumalanpalveluskäytännöstä, on se, että kun oli kysymys polttouhrista, nimenomaan tällä kohtaa Luukkaan evankeliumissa,
niin Jeesus sanoi, että isä, sinun käsiisi minä annan henken. Hänhän on polttouhri. Ja nyt kun oli kysymys siitä polttouhrista vanhan testamentin aikana, jos israelilainen halusi uhrata Jumalalle polttouhrin, eli mitä tehdä käytännössä, osoittaa, että minä tahdon antaa itseni ja koko elämäni Jumalalle. Ja hän antoi polttouhrin, ja sitten se uhri, kun uhrattiin, niin tämä israelilainen laski kätensä sen uhrattavan teuraan päälle, ja tällä teolla hän samaistui siihen uhriin. No nyt Raamatussa puhutaan, ajatelkaas tätä, Filippiläiskirjeessä, kun Paavali kirjoittaa tällä tavalla Filippiläiskirjeen toisessa luvussa on tällainen kohta, että olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli. Tässä on kysymys samaistumisesta. Olkoon teillä se mieli, joka Kristuksella Jeesuksella oli, joka ei, vaikka hänellä olikin Jumalan muoto, katsonut saaliiksensa olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä, otti orjan muodon, tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Nyt se, mitä yritän ajaa tässä takaa, niin siinä vanha testamentisillä käytännössä, kun kolmannesta Mooseksen kirjasta luemme näistä uhreista, kolmas Mooseksen kirjahan sillä alkaa, niin ensimmäinen uhri, joka siinä mainitaan, on polttouhri. Ja se kuvaa sitä todellisuutta, kun Jumala kysyy, siis tässä mielessä sellainen kuviteltu kysymys, Jumala näkee, että hänen luomansa ihminen lankeaa syntiin, ja tässä mielessä menettää yhteyden niin kuin Jumalan kanssa. Ja Jumala lupaa, niin kuin, että hän niin kuin nostattaa vaimon siemenestä, joka on rikki polkeva käärmeen pään, eli pelastaja. No kuviteltu kysymys on se, Jumala kysyy, kuka lähtisi meidän puolestamme. Ja poika sanoo, lähetä minut. Ja siitä seuraa, että poika antaa itsensä eläväksi, pyhäksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi. Ja niin kuin Raamattu sanoo, niin, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän lähetti, siis hän lähetti ainokaisen poikansa. Ja se toteutuu nimenomaan tässä polttouhriajatuksessa, että Jeesus sanoo, että lähetä minut, ja Jumala lähettää hänet, ja hän tekee hänestä syntiuhri. Meidän puolestamme ja meidän elestämme. Ja nyt kun Filippiläiskirjeessä kuvataan, että olkoon meillä se sama mieli, niin tässähän on kysymys Jeesuksen kuuliaisuudesta isää kohtaan, kun katsomme tätä asiaa polttouhrin näkökulmasta. Siis isä, sinun käsiisi minä annan henkeni. Siinä ei ole ollenkaan syntiä läsnä, vaan kuuliaisuudesta isää kohtaan polttouhrin näkökulmasta. Siinä ei ole mitään niin, kuin niin sanotusti, ei tarvi minkään puolesta antaa henkeä, vaan siinä on kysymys yksinkertaista kuuliaisuudesta. Sitten kun on kysymys syntiuhrista, niin silloin on pakko antaa henkeä. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Se on ainoa tässä mielessä niin kuin tie, mikä on olemassa. No nyt se liittyy niin kuin tähän ajatukseen, sitten mikä tässä on, että isä, sinun käsiisi minä annan henkeni. Ja se tulee valtavalla tavalla näistä uhreista ja siitä, mitä yritin sanoa tällä kaikella, että kun polttouhri, Israelin halusi uhrata polttouhrin, niin se samaistui siihen polttouhrin laskemalla kätensä sen päälle. Mutta sitten, kun israelilainen koki omassa sisimmässään ja ties itse, että hän on tehnyt jotakin syntiä, eli rikkonut jotakin vastaan, ja hän meni antamaan omasta puolestaan syntiuhrin, niin hän samanlaisella toimituksella toimii, hän laskee kätensä sen syntiuhriteuraan päälle, mutta hän ei samaistu siihen, vaan hän laskee omat syntinsä vertauskuvallisesti sen uhriteuraan päälle. Eli kaksi eri todellisuutta. Raamatussa me näemme tämän tosiasian, että kun Jeesus sovittaa meidän syntimme, me emme häntä seuraa, mutta kun hän kutsuu meitä seuraamaan itseämme, niin silloin me seuraamme ja tässä mielessä samaistumme sen todellisuuden kanssa. Aamen.